miten silloin toimitaan? Mä kuinka sun tänne saan? Jo ihan turhan hain, ja mä sun tyhjäks sain. Jos jotain pientä haukkaisin, se virkistää pois aivojain. Tuollainen Nasu oikeasti on. Aina hymyilee, kun tavataan. Aina harkitseva, aina reipas. Ajattelee aina muita. Piirrä vielä yksi puu. Tai jos piirtäisinkin kuvan, en vähän aikaan etsiskään. Jos siihen taika kätkeytyis ja pian Nasu ilmestyis. Jos siihen taika kätkeytyis ja pian Nasu ilmestyis. Mennään jo! Tohtoisin!